No ehkä mä tähän voisin vastata vähän saman asian, että mikä on se koulutusjärjestelmän haaste. Eli opettajien isompia haasteita tällä hetkellä on tämä iso muutos, joka tällä hetkellä menee. Se muutos aiheuttaa monenlaisia asioita, että se on niin kuin opiskelijoilla, onkin yhtäkkiä ne kännykät siellä tunneilla, ja niin kuin opettajan pitäisi osata hahmottaa, että mitä näillä kännyköillä nyt voidaan tehdä, tai mitä, mitä nyt kun meillä on kaikilla nämä tietokoneet, niin okei, sinne osataan tehdä muistiinpanoja ehkä just just, mutta hyödyntäänkö me sosiaalista mediaa, ja niin kuin mitä opetusympäristöjä me käytetään, ja niin kuin kaikki tämä niin se pitää ratkaista ja se on niin kuin opettajille oikeasti haaste, johon tarvitaan kaikkea jatkokoulutusta ja tutustumista ja kärsivällisyyttä ja kaikkea sellaista.